Puutarhuri Hämeenlinna kävi jälleen Tampereelta. Ei tarvinnut varoa ratsastajia, vaikka tässä sellainen kyltti oli. Mutta homma jatkuu. Aleksis Kivenkatu jää oikealle ja kohti Tamperetta porhalletaan pääsiäisperjantaina. Ristus kärsi perjantaina, mutta puutarhuri ei pahemmin kärsinyt, vaan pisti puut jälleen sileeksi tilauksen mukaan omenapuitten leikkauksia. Pihapuiden kaatoja otetaan jatkossakin Hämeenlinnaa, Hattulaa myöden. Ei muuta kuin se on molskissa on komeet toisilleen ja jatkamme matkaa näillä komeilla Hattelmalan alueen. Tien päässä käänny oikealle, sitten toisesta risteyksestä vasemmalle. Puutarha-alueilla. Ei muuta kuin yhteyttä kipakasten, niin homma hoituu. Käteisellä totta kai ja kotitalousvähennys sähköpostiin kuitti Hattelmala käänny oikealle, sitten toisesta risteyksestä vasemmalle. Keskusta olisi ollut oikealla, mutta me jatkamme näin. Oikein kivat, kiitoksia hämeenlinnalaisille ja hyvää 100 pääsiäistä. metrin jälkeen käänny vasemmalle.